Kolmitit syliin. Jarro Pikkunen py... Nips, bump. Free right. 15, small crest. Nykyt ryhyt oikeaan sisästä. Uusilta aja ahdas ryhyt oikein plus. Three left long, nips entry caution, three right sharp, block. Oi, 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 oi. Ja vasemmat. Oikein. 120 tuli oikea laita. Slipille puolet, minus long, get in. Flat right long of a... Käynti hyvä.